Valio Polar. Paras ruokamuisto on ehdottomasti mummon tekemät sipulipihvit, perunamuusi ja siihen itse tehty ruskea kastike. Niin se on sellainen, mitä ei voita mikään. Isoäidin letut, lätyt, mitä sai syödä niin paljon kuin jaksoja. Ne oli ihan superhyviä. Kyllä mun ruokamuistot menee niihin aikoihin, kun mä olin paljon pois Suomesta. Sitten kun mä sain aina ruisleipää ja siihen jotain hyvää juustoa päälle, niin se oli kyllä todella hyvä, että siinä niinku tuli Suomi aina mieleen. Nyt on herkkuu. Yksi ihanimpia ruokamuistoja menee tuonne lapsuuteen, kun mä olin heinäpellolla töissä. Ja sitten aina tuotiin sinne tuoretta mustikkapiirakkaa ja kylmää maitoa. Me ollaan perheen kanssa paljon harrastettu murtomahiihtoa. Ja siinä, kun äiti teki myös semmoset eväsleivät, niin se on aina semmoinen herkkuhetki. Joka Ylämäen päällä niin saatiin ottaa pieno herkku. Ja siitä me ollaan pidetty vielä kiinni tässä aikuisiässäkin, niin se on sen hauska juttu. Mä söin eka kerran Thaimaa sushi. Se oli ihan silleen, ei nyt ehkä ihan positiivinen pelkästään se fiilis, mutta silloin mä opin syömään sitä. Mä en ollut aikaisemmin digannut yhtään siitä.